mitä miehet meinaa. Meinaako ne muuttua, kun maailma muuttuu ympärillä? Vai meinaako ne juuttua siihen yhteen tiettyyn hetkeen, jolloin? Meinaako ne suuttua, vai meinaako ne edelleen puuttua asioihin, jotka eivät kauaa niille kuulu enää? Ei niille kuulu enää, eikä niiden mielipiteille oo käyttöä. Mitä miehet meinaa, mitä miehet meinaa, kun mennään toista puoli aikaa ja ollaan johdossa? Meinaako ne maatua, vai poltetaanko ne roskien mukana? Meinaako ne kaatua, saappaat jalassa isien tavoin? Meinaako ne hyytyä, vai meinaako ne osaansa tyytyä ja siirtyä sovinnolla sivuun, kun ei niitä tarvita enää? Ei meitä tarvita enää, eikä meidän mielipiteille oo kysyntää. Mitä miehet meinaa, mitä miehet meinaa, kun mennään toista puoli aikaa ja ollaan johdossa? Mitä miehet meinaa, mitä miehet meinaa, kun vauhti hiipuu, mun mieli ei vaan sitä tajua. Meinaako ne muuttua? Meinaako ne juuttua? Meinaako ne hyytyä? Vai meinaako ne osaansa tyytyä?